Niin, tänään pelataan semmoista peliä kuin Ace of Spades. Ja me pelataan semmoista peliä kuin Ace of Spades sitten. Tää on tämmönen Minecraft ja Team Fortress 2 yhdistelmäpeli ja mitäs muuta. Joo. Siis tää on tämmönen outo peli. Tässä on Hermannin kattila Fidelis. Niin Hermannin kattila ja Fidelis. Toinen nimi on Hermannin kattila ja toinen nimi on Fidelis. Ja kannattaa sitten ottaa semmonen... Ja ei ikinä kannata sitten käyttää granaatteja tässä pelissä turhaan, kun ne on hyödyllisiä. Ja siellä on joku mainiokin. Ja eikä kannata tilata semmoista käyttäjää, kun AWP-kat pelailee. Ei, niin se on maailman huonoin käyttäjä. Miten se voi olla 300 skorea? Miten on mahdollista? Miten se voi saada ketään alas, kun se ei kanna? Missä sit koreat minne kuolee, et sä ymmärrä. Mennään se tuo. Tässä on hyvä sarja tätä aseesta, Kanaattia kuuntele. Minne sarja? Sinä. Sellaista. Fidelis. Tää Fidelix. Tätä ei mene kohdalla. Tää on vähän kuin Suoma ja Venäjä talvista. Paitsi että on kesästä. Kesässä. Koska tää on vähän samoin merkki tässä. Siis tää on niinku natsit. No kun natsista oli kesällä. Ai mikään nattisota. Ei. Itse kun tää ase ei kanna ihan paska. Niin silloin Hilleri-aikaa. Niin Hilleri-aika. Niin siis Hilleri-aika. Oota, tuu tuonne vuoreen, täällä on paras kämppimispaikka. Älä mulla logittu. Oi. Tää lähtee. Tästä paska vitu kapuusta. Miksi Hermannin katsila lähti pois? Koska se logii, niin me tuu takaa. Ja Hermannin katsila varmaan tajuut pienessä. Ja sit oikeastaan vaikuttaa sitten natsisodalta. Siis... Ei... Tää Kannattaa... on vähän logii. Kannattaa puhua semmoselle tyypille, skypässä kuin Julska. Osaan lentää. Veiku. Ammasko on tänne? Oho. Hei, mennään sit Fidelis. Fidelis, mä oon sun takana. Lähetään metsästää. Niin Hermannin katsila. Lähetään metsästää. Ota Exictionilla aimpotti, kato. Siis miten se osuu, kato? Siis ei tuo voi kantaa noin pitkälle. Katsilta, kun ottaa rosta vähän verkossa, mutta ottaa nähdä vaikka pahoja unia siitä. Me ei tehdä kauan pitkää video, koska siinä kestäisi varmaan 5 aikaa selottaa kokonaista mun välillä. Noniin headshot. Miten oikeesti nyt aseet kantais niin tää aseen? Oota. Se siinä maalla on joku tyyppi. Ota se kaivaa sitä. Ota minä kun tää laki sille. Oota sinä näkyy siinä missä Miku oli. Ota joku jonnon täällä, ota se kaivaa maata. Heittäkö sinne granaatti? Meitä sinne 2 granaattia. Kohta. Apua jos mie näkisin sen tyypin. Mihin Miku oli? Ota siinä. Oho, tässä on kuopa. Hei Hermanni, sinne tuli 2 granaattia. Tää logii.
Pitääköhän me nosti maasta tämmöstä vihreän pelin? Koska me oltiin niistä puolella. Mulla on kunnon sarjakivääri, kaikki kuunnelkaa. Kaikki hyvät katsojat, katsokaa Mapaus ampu sarjaa ja X-Sirpeen ampuu. Oh yeah. Sinkser-potti, mutta mä oon siis aika hyvä tässä pelissä. Mä oon saanut melkein kerran 2 tyyppiä yhdessä pelissä tapahtuu. No joku uusi enka, ei, nyt taas tapahtuu. Siinä oli aikaa 150 minuuttia, mä sain 2 tappoa, ajatelkaa nyt, eiks mä oo hyvää pelaaja? Joo, se on tosi... Tuolla oli se Champions ja... Se on oikeesti hyvin, se on Ja melkein... Clash of Clans se Champions. Kautta. Joo, no kiitos kaikki tästä katsomisesta ja tilaukaa tätä kanavaa tänne. Mä voisin olla Juukossa vaihtaa, jos tilata tän kanava. Joo! Se loppu.